mitään kauemmin kuin mitä olisin ajatellut. Mutta... Siinä se ehkä vähän säikähti sitä kelkkaa, niin kuin, että mä vähän helpotin sitä, että mä vedin sen hitaasti, koska niin, se oli siellä aika takavasemmalla. Niin oli, kuin, ja siihen reagoi tosi voimakkaasti. Niin sitten se vedettiin hiljaa niin kuin, tavallaan sieltä sit sen takia, että ei voi niin kuin, hyökkyyttää sitä sieltä tulemaan silloin, kun koira on siellä sulla takahirtto itsemurhaa melkein tekemässä. Siellä ei se nyt sillä ehkä ollut, mutta kuitenkin. Mutta kuitenkin jos nyt ajatellaan sellaista toimintakykyä, että jos ajatellaan, että se on koiran eräänlaista rohkeutta ja sitten se, että kun se kelkka pysähtyi, niin kyllähän se meni sen sitten katsomaan kuitenkin. Että sehän on se, mistä me siinä katsotaan, eikä sitä, miten se kelkka sieltä tulee. Että tavallaan sit siinä on muita ominaisuuksia, sit, kuinka se vastaanottaa sitä kelkkaa. Mutta sitten siinä on toinen erikoiskoe, on toi pimeä huone. Siellähän siellä kolisteltiin vähän ja sitten siellä oli tosiaankin, kun siellä ei ole mitään mitä vastaan se lähtisi taistelemaan, niin sitten se kolisutti itsekin siellä sen mikä kerkisi, että siellä oli aikamoinen ryvinä jossain vaiheessa ja se kyllä ihan määrätietoisesti sieltä etti sua, että sillä oli ihan päämäärähakuisuus, että sinä olet jossain. Vähän ehkä se ei juoksi pari kierrosta ympyrää, niin se päämäärähakuisuus löi, tai muistui vielä. Sillä oli ajatus kuitenkin siellä, että... Se oli hyvä, kun se tuli sisään, niin ensimmäisenä se tarras, kun siinä lattialla on yksi joku rätti tai semmoinen pieni huovanpala, niin ensimmäiseksi huopa! Ja ravistus ja sitten se päätti, että nyt voi täällä jotain muutakin tehdä. Se kerkisi kyllä tapahtuu aika paljon niin lyhyessä ajassa. Mutta jos nyt ajatellaan sitä toimintakykyä, niin se on hyvä, että se kyllä toimii niin kuin näissä tilanteissa, mitä me sille tehdään. Terävyys, kun sä jätät yksin tuohon seinälle, niin se pongaa mut heti, mutta se lähtee ehkä, kun mä oon ollut puolessa välissä, niin se lähtee reagoimaan sitten ja sitten sieltä tulee se tasainen paukutus, että se selkeästi on mulle ja se vähän irvistää siinä, mutta kuitenkin, koska se on niin semmoista hillittyä, niin mennään vielä kohtuullisella, että ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua on sitten, niin kuin, että sillä ei ole mitään, se palautuu tosi nopeasti siinä tilanteessa. Että puolustushalu, kun sä oot laumanasen kanssa liikkeellä, se on myös kohtuullinen, se ei ihan heti siinä ole, niin kuin, että se on kanssa jonkun matkaa, että se saa se hyökkääjä tulla sieltä ja sitten kun se päättää, että nyt riittää, niin kyllä se niin kuin ilmoittaa, mutta ei se ole ehkä sillä että se olisi siinä, niin kuin, että mä nyt vedän turpaan sua, niin kuin, että ei sillä semmoinen totinen ilme siinä ole, mutta kohtuullinen hillitty kuitenkin, kun haluamme katsotaan. Ja sitä siellä on. Taisteluhalu, toi alun keppileikki, pikkasen ihan vähän elää se keppi, mutta kun sitä on sitä taistelua muuten täällä, niin kyllä se suuri on sen taisteluhalu, että +3 mennään. Hermorakenne, kuinka se kuormittuu, niin pikkasen on sellaista vinkumista sun perään ja muuta. Että kyllä se näkyy, että hieman rauhaton on +1A, mutta kuitenkin ihan palautuu nopeasti tilanteista, että ei ongelmaa. Temperamentti, niin se on erittäin vilkas. Välillä näyttää, että se on jo vähän häiritsevän vilkas, mutta sitten kun tapahtuu jotain, niin se keskittyy kyllä. Että se pystyy niin kuin, tavallaan, että se ei siinä vaiheessa häiritse se vilkkaus sitä, että kun on jotakin, niin se on fokusoitunut siihen, että nyt tossa on se asia, niin se on erittäin vilkas. Semmoista vähän pientä turhaa säätöä siellä on. Kovuus, kuinka se muistelee, niin ei se nyt ihan hirveästi muista, että jos nyt niin kuin sillä jakkaralla ja kaikkea tapahtuu niin kuin siinä, että se jakkara lentää sen nenän eteen ja muuta, niin ai niitä on jo 2. Ja sitten kaikkea näitä, mitä tapahtuu, niin ei se ihan hirveästi muista niitä, että kun mennään uudestaan, niin kyllä se kohtuullisen kova on. Ja myös siinä on vähän sitä, että se vähän niin kuin menee ensin ja ehkä futsii vasta sitten, että se on niin paljon vauhtia, että se kerkee niin kuin tehdä jo 100 asiaa ennen kuin sillä ehkä aivot tulee perässä, että ai niin joo muuten. Mutta sitten tosi hieno asia, että juoksepäästävyys on kunnossa joka tilanteessa. Se on niin nopeasti nollannut sen tilanteen, että se on ihan suorastaan syliin tunkeva, naamaan tunkeva, mutta +3 ja laukaukset on plussa. Laukausvarma. Miinuksia emme tee mistään, niin 185 pistettä.